Luontoselvitys tilataan yleensä niitä tekevältä yritykseltä tarjouspyyntön menettelyn kautta. Tarjouspyyntö tulee laatia huolellisesti, sillä tarjouspyynnön sisältö ohjaa suoraan luontoselvityksen sisältöä. Tätä kautta tarjouspyyntö vaikuttaa siihen, voidaanko valmista selvitystä pitää riittävänä. Riittävän tarjouspyynnön laatimiseksi tilaajan tulee pohtia ainakin seuraavia asioita. Luontoselvityksen tilaajan on rajoittava selvitysalue, eli se alue, jolla luontoselvitys toteutetaan. Usein selvitysalue rajataan hanke- tai kaava-alueen mukaan. Suunnitelun toiminnan luontovaikutukset voivat kuitenkin ulottua myös näiden ulkopuolelle. Esimerkiksi vesistään kohdistuvat vaikutukset voivat ulottua kauas alajuoksulle. Riittäväksi katsottavan luontoselvityksen selvitysalue määräytyykin toiminnan luontovaikutusten laajuuden mukaan. Selvitysalueet ja niiden luonnonolot sekä toteutettavat hankkeet ovat erilaisia, joten selvitettävät luonnonarvot vaihtelevat tapauskohtaisesti. Tilaajan tehtävänä on määritellä luontoselvityksen sisältö eli selvitettävät luonnonarvot tarjouspyyntöä varten. Tilaajalla onkin vastuu luontoselvityksen sisällöstä ja riittävyydestä, sillä selvityksen tekijä toimii tarjouspyynnön mukaisesti. Mikäli tarjouspyynnöstä puuttuu jotain olennaista, ei valmis selvitys todennäköisesti ole riittävä ja sitä joudutaan myöhemmin täydentämään. Selvitettävät luonnonarvot rajataan niin sanottujen erityisesti huomioitavien ja muiden huomioitavien luonnonarvojen joukosta. Näitä ovat esimerkiksi luonnonsuojelun suojelut luontotyypit ja erityisesti suojeltavat lajit, uhanalaiset lajit ja luontotyypit sekä luontodirektiivin lajit ja luontotyypit. Kun luontoselvityksen sisältö on määritelty, on mietittävä selvityksen toteuttamisen aikataulua. Kesä on yleensä parasta maastotyöaikaa, mutta monilla lajeilla on oma tarkka selvitysajankohtansa, jolloin kyseinen laji voidaan luotettavimmin havaita. Jos tämä ajankohta on maastokaudella jo ohitettu, seuraava mahdollisuus lajin selvittämiseen on vasta vuoden päästä. Väärään aikaan tehtyä luontoselvitystä ei voida pitää luotettavana, eikä se siten ole myöskään riittävä. Esimerkiksi viitasamakon esiintyminen on helpointa varmentaa kuuntelemalla koiraiden soidinääntä keväällä lajin lyhyen kutuajan aikana. Tarjouksissa tulee kiinnittää huomiota etenkin työsuunnitelmaan ja luontoselityksen tekijän pätevyyteen. Työsuunnitelman tulee vastata tarjouspyynnössä esitettyjä selvitystarpeita ja selvitysmenetelmien tulee olla asianmukaisia. Tekijän pätevyyttä voidaan arvioida koulutuksen ja kokemuksen sekä aiempien vastaavien selvitysten perusteella. Tilaajan on arvioitava, voidaanko työ toteuttaa asianmukaisesti tarjotulla hinnalla ja suunnitellussa aikataulussa. Monet luontoselvityksen riittävyyteen vaikuttavat ratkaisut tehdään jo luontoselvityksen tarjouspyyntöä valmisteltaessa. Kun tilaat luontoselvitystä, tee ainakin seuraavat asiat. Riittävää tarjouspyyntöä seuraa todennäköisesti myös riittävä luontoselytys, jota ei tarvitse myöhemmin erikseen täydentää. Tämä säästää lopulta sekä aikaa että kustannuksia.